Olet ehkä kuullut sellaisesta kemian demonstraatiosta kuin elefantin hammastahna. Tänään tehdäänkin se triplana. Tällä kertaa elefantin hammastahna tehdään 350 ml mittalasiin. Laita kuhunkin mittalasiin noin 10 ml vetyperoksidia ja värjää se muutamalla tipalla elintarvikeväriä. Laita kuhunkin mittalasiin lorausastianpesuainetta. Seuraavaksi lisätään katalysaattori eli reaktiota nopeuttava aine. Tässä tapauksessa se on kaliumjodidi. Vetyperoksidi hajoaa itsestään vedeksi ja hapeksi. Ja tässä nyt tällä katalysaattorilla eli kaliumjodidilla nopeutetaan sitä reaktiota. Ja kun siellä on lisätty vielä sitä astianpesuainetta, niin se muodostuva happi muodostaa sinne kuplia ja silloin se astianpesuaine kuplii ja tulee tuolla tavalla hauskasti sieltä mittalasista ylös.